Heipä hei ja tervetuloa takaisin tälle kanavalle, josta löytyykin just nämä hyvät ja ajankohtaiset tiedot liittyen myyntiin ja asiakastyöhön. Ja tänään käydään läpi siis sitä asiaa, että kuinka paljon voisi pitää sitten niin kuin taukoa tämmöisessä myyntityössä kautta call center -työssä kautta asiakastyössä. No nämähän tietenkin nyt vaihtelee aika paljon niin kuin yrityskohtaisesti, nyt on vain niin kuin mun omia ideoita ja lainattuja ideoita sit niinku sit tähän liittyen, mutta käydään asia tästä nyt sitten suoraan läpi sen kummempia muita asioita pulisematta. Eli tässä olisi niinku mulla itse asiassa kaksi eri tapaa, saat itse tietenkin valita, että kummasta itse tykkäät. Itse käytän tämmöistä niinku Pomodoro-nimistä menetelmää, en tiedä onko se sulle tuttu, mutta ideana on siinä se, että et sä teet sitä sun intensiivistä työtä, vaikka nyt soittelet asiakkaille ulos 25 minuutin ajan, sitten kun 25 minuuttia on mennyt, niin sitten sen jälkeen pidät 5 minuutin tauon. Ja sitten sen jälkeen odot taas 25 minuuttia, ja 5 minuuttia, 25 minuuttia, 5 minuuttia, 25 minuuttia, 5 minuuttia. Mutta sitten sen jälkeen sä voit pitää itse asiassa sitten niin kuin 20 minuutin tauon. Ja sitten taas niin kuin sama juttu. Ja sitten laitat sinne sitten sen pakollisen ruokatunnin tai ruokatauon, missä sitten teillä kutsutaankaan, niin sitten sinne jonnekin siinä Pomodorojen väliin. Eli näin. Ja jos sulla nyt tietenkin on joku puhelu siinä kesken, älä nyt vaan niin kuin lyö sitten asiakkaalle luuria korvaa sen takia, että mulla on Pomodoro loppu tässä, että no niin heippa. Ja vaikka nyt jos olisi vielä ostanut, se on nyt on kaikista pahinta. Mutta ei sillä ole merkitystä, että oliko se niin ostamassa vai ei, mutta älä kuitenkaan tee sitä. Tee se tai hoida se puhelu loppuun ja sitten pidä se sun mini pomodoro tai isompi pihvitomaatti. Eli siinä oli niinku se yksi keino. Sitten toinen on vähän tämmönen niinku suoraviivaisempi, on sillä tavalla, että soittelet yhden tunnin putkeen ja sitten pidät 10 minuutin tauon. Niinku koko päivän käytännössä niinku noin. Ja sitten tietenkin sit siinä se ruoki sitten jonnekin väliin. Luonnollisesti pitää sitä syödä tietenkin jotain. Oikeastaan niin kuin näiden kaikkien poikkeus tai itse asiassa niin kuin se bonusjuttu tähän on sitten se, että et jos susta tuntuu, että sä saat niin kuin koko ajan niin kuin myytyä asiakkaalle jotain ja ne ostaa puhelimitse sitä sun tuotetta tai palvelua, älä nyt sen takia niin kuin lopeta sitten niin kuin siis sitä, vaan jos sulla on hyvä tämmönen myyntiputki päällä, niin lopeta vasta sitten, kun tyyli ääntä ei enää lähettää, ja sit sä tunnet niinku itsesi niinku ihan uuvuksissa olevaksi. Mut käytännössä noin nyt tapahtuu kuitenkin valitettavan harvoin, mutta aina kun mä ite huomaan, että mulla on tämmönen hyvä flow päällä, niin kyllä mä totta kai niinku sitten niinku, unohdan ne kaikki tauot sun muuta, että mä koko ajan niinku soitan, että jos on niinku hyvää listaa tai asiakkaat tuntuu olevan niinku kiinnostunut, niin miksi suotta sitten niinku tappaa tommoista niinku hyvää flowta, koska se voi kuitenkin tietää ihan vaikka kuukausienkin tienesti, niin kuin vaikka ihan jossain yhdessä tunnissa, niin näin. Tässä oli oikeastaan siis tämä video, ja jos haluat, jos sulla on joku oma keino, tai minkälaista keinoa niin kuin teidän firmassa, tai minkälaista keinoa niin kuin itse suosit, että jos on niin kuin liberaalimpaa, niin kuin nämä taukojen käytöt sun muut, niin kirjoita se vaikka tuohon alas, niin ihan mielellään kuuntelen sitten, tai itse asiassa tästä tapauksessa katon sitten sit siitä, että minkälainen se sun menetelmä on. Ja jos se on joku semmoinen, mitä mä en ole niinku ikinä kuullutkaan ja totean sen hyväksi, niin mä voin tehdä sitten vaikka niinku sit video erikseen, sit jos haluat. Mut hyvä, ei muuta kuin kiitokset. Miten Mikko Tuomi, a.k.a. myyntisuurvisiiri, voisi auttaa sinua myynnissä ja asiakastyössä? 4 eri tavalla. Tapa 1 on se, että tilaat tää kanava. Tapa 2 on se, että laita myös ilmoitukset päälle niin, että missaa näitä videoita. 3. Kun sä katot näitä videoita, niin tee myös samalla muistiinpanoja, niin sä opit paremmin ja sun tehokkuutesi kasvaa. 4. Jos sä oot ajautunut nyt jotenkin umpikujaan sun myynnissä, sinulla on joku tulipalokiire, joka liittyy myyntiin tai asiakastyöhön, sä et ole tarpeeksi verbaali tai jotain muuta vastaavaa. Ota muuhun yhteyttä sähköpostilla, laitan sen tuohon alas, niin järjestetään vaikka Skype tai WhatsApp-videopuhelu, niin laitetaan asiaa eteenpäin.